No otetaan näin päin. Näin päin, kun sellainen. Voiton merkki. Victory. Hei, otetaan tämmönen lillani video tähän, nopea video. Fiilistelyvideo. Se on lauantai ja semifinaalit just tos päättynyt jääkiekosta. Vähän fiilistellään tässä lillanisti. Semifiilistely. Mä oikein tarvitaan tästä voitokunniaksi tästä pikku sikari. Hei. Mä vetän se pikku sikari voitokunniaksi. Ei oo samppania eikä ollut eikä mitään muutakaan pikku kivaa tässä. Kahvia vedenvoimaa. Tää on niin harvinaista herkkua. Joskus kesä on vähän pikku se sikari palaa. Se ei ketään haittaa varmaan. Mut hei, pikku fiilistely tässä nopea. Tommonen nopea, mulla on tänään vielä vaikka mitä tässä illan päälle. Eli otetaan nopea. Tää ei varmaan, mä en saa tänään tätä ulos. Tää tulee varmaan niinku sunnuntai puolella tää menee. Hieno voitto Suomelta, hei. Tää on semmonen aihe kumminkin, että nyt kun on kumminkin kuningas jalkapallo tulos tossa Euroopan mestaruuskisat, niin tätä on ihan pakko niinku vähän hehkuttaa. Mut hienosti jätkä pelas. Ja se oli upeet. Otetaan siihen kiinni kohta. Mä saattaisin tässä muutama tämmösen maisemakuva Suomesta video valokuvaa tämmöistä ajatuksen, että voisi ottaa, mutta tai se on tulevaisuudessa, mutta mä voisin niinku tässä vähän toisesta perspektiivistä muutama video voisi tässä ottaa semmoista vähän maisemakuvaa. Kotihuudit tutuks joo. Mut itse matsi. Piti tänään vähän testata, kestääkö se perse merivettä ihan sillä, että millainen Suomella tänään käy. Otetaan se tähän nyt. Katsotaan, kestääkö se perse merivettä. Kestääkö Jussin perse merivettä? No niin, perkele. Kestääkö se perse merivettä vai ei? Kohta se näin. Jalat on kasteltu. Mitäs tänään on viides kuudetta? 2-0-2-1. Suomen peli odottaa. Erse kestää merivettä. Suomi voittaa. Nyt otetaan sukellus. Eli se oli se Suomen voitto tänä Saksaa vastaan. Mennään finaaliin, ei kai siinä mitään. No, ei sun mitään viestiä rantaa. Matsia valmistaa. Kahtomaan. Hei, no niin, otetaan se nopea pelifiilistely tähän. Tiukka peli. No, hyvähän se on, ettei se nyt ihan, niin kuin mä ennustin, että 3-0 Suomelle, ettei se ihan niin käynyt. Että se meni oikeinkin jännäksi. Ja täytyy sanoa, että Jussi, olet hyvä. Et Olkinaru oli taas hyvä siskus. Et niin kuin tossa tuli sanottu, että vähän niin kuin tää turnauksen, mitä näissä nyt on ollut niin mitä niin kuin maalivahdit on ollut aina on mennyt yksi, vähintään se yksi helppo, mutta kyllä ne sitten on ryhdistäytynyt, mutta nyt kyllä niinku tsekkejä vastaan Olkinaru näytti, että mikä on niinku miehiäs, että se on todella varma. Niin, jos lillanisti saa tuosta pelistä vielä semmoista, niin siellä on puolustuspäässä. Mä siis kuinka hyvin niinku Ohtamaakin on pelannut tähän asti nämä kissat, niin tässä tärkeässä pelissä niin alkoi vähän niin ihme sekoilua. Mutta
kyllä se sitten niinku korjas alivoimapelissä näytti, että tota, se oli mies paikalla. Siinä oli kyllä niinku todella hyvin oivallettu, että Ohtamaa ja Määttä niinku pakkipariksi on, ne on semmosia, että tota, se Määttä oli niinku, kyllä se oli kenttäkuningas siis puolustuspäässä nytte. Et se niinku näytti, että se taistelun meiningi siinä niin, että jos siellä muut vähän pakkas unohtuu, niin... Ja tota... Ja jos nyt tuolla lillanisti voisi sanoa sit negatiivista myös tuosta puolustuksesta, niin se... Mä en tiedä, se on ollut koko turnauksessa kyllä vähän nyt unessa. Se pystyy varmaan parempaa. Pokka. Että mitä ihmettä se on tapahtunut. Että niin kuin ne purut, kun silloin kun pitäisi vetää sillä lailla, että tota, Morgonit soi se kiekko pois sieltä omalta alueelta, kun yritetään purkaa alivoimalla. Niin tota, tai muutenkin, että jos on semmoinen tilanne, että se kiekko lentää sieltä pois. Että se niinku tulee perseestä asti se voima sieltä, että se lähtee, että sitä ei napat mistään siinä, pakki nappaa siniviivaa, että se pitää toimittaa tosiaan. Että helvata hidas, mutta onneksi ei laitettu alivoimaa, tota, että siellä oli Määttä ja Ohtamaa pelaamassa ne tärkeät. Ja sitten siinä lopussa tietysti, kun Saksa pääsi ylivoimalla, ja, tai siis niinku junnaamaan sitä, että tietysti maalivahtii pois ja näin, niin. Mut varmasti pystyy parempaa, ei siitä ole epäilystä, mutta hereille, valot päälle, hei valot, nyt ne valot päälle siellä ihan oikeasti. Siellä voisi ottaa valmentaa päähän puhutteluun, se on niin kuin, se ei ole yksi peli, mutta se on joka pelissä nyt on ollut semmoista, niin kuin, että ei ole hereillä. Kyllä siellä täytyy, että kuka niitä pakkeja pelauttaa siihen, niin pikkusen käydä niin kopauttaa solkapäällä, että hei nyt valo päällä, että nyt muuten hyvä, mutta tota, mä en tiedä, kun ei se, siis se vähän, sen näkee niin katsomua asti, että tota, kaveri on pikkusen unessa, että täytyy vähän niin herätellä. Ei mitään, ei negatiivisesti, vaan sillä lailla sanoa, että anna mennä satalasis vaan. Ei se huutamalla ollut tietenkään mikään, mutta okei, se siitä ei niinku. Hoho. Hyvää tekemistä, hieno. Siis ei voi tietenkään ketään niinku moittia, että tuo on niinku aivan upea touhu. Täältä on helppo huudella niinku sohvalta. Hienostihan on mennyt, ei siinä mitään, ettei kaikki nyt vetää niinku mitä pystyy. Ja siellä sit tota, no, niinku vaihtoehtos, kyllä siellä niinku manner hikihatus näyttää niinku antava pojilla, millä pelataan. Mut tuo on ollut vähän varmaan silloin itselläkin, niinku siinä on kaksi hyökkääjää, mitkä sallisi nyt onnistumisia, Turunen ja sitten tota Ojamäki. Et kun kauhea yritys, hirveä yritys, mut ei ole tullut sitä. Ojamäki veti tolppaa ja Turunen oli aika lähellä kans maaliin. Et hyvä tsemppi, todella hyvä tsemppi, mut ei ole tullut onnistumisia. Mutta ei, ehkä jos finaalis sit. Ja ehkä olisi finaalis sit aika mörölyä sisään. Tota. Se on todella tärkeä, niin kuin alivoimallakin. Se osaa sen maila. Se, niin kuin just kanadalaiset, millain otetaan maila. No niin kuin Määttä teki, että millain otetaan syöttölinja pois mailalla. Tehdään se pieneksi. Niin kuin, et siinä näkee, että mitä opit on ollut tuolta Pohjois-Amerikasta tullut, niin otetaan tila pois mailla. Se on niinku, se huomaa kyllä, että suomalaisilla on se puute vähän, mutta Mörkö osaa, niinku, se otti todella hyvin alivoimaa. Niinku, se on niin ulottuva, että se tota, otti todella hyvin kyllä pois niinku syöttölinjaa. Lähinnä se pakki syötö. Koska tota, silloin ne pakki syöttää toiselle ja siinä on sitä ryysistä maali edessä, niin se on aina tota, mutta jos se syöttää P-pisteen, se tila on paljon pienempi aina, että mieluummin ottaa se pakki pois, saatikkaan, että se antaa hyökkää sinne P-pisteille,
Että jos pakki antaa, ne on aina vaikeat maalivahdilla, kerit reagoimaan siihen, pakki syöttö suoraan niin laukaisu. Niin sen kyllä Anttila teki todella hyvin. Mutta hei, huomen hyvä heilu, ei siinä mitään, ja huomen jatketaan. Huomen mennään taas kylmän rauhallista. Tämä on niinku se avainsanat, että millain se kanarakki sieltä. Niinku, kanaralla on se. Kattokaa niitä, sitten kun niillä ei ole se hurlum hei päällä, niin kattokaa niitä niinku ilmeitä. Siellä alkaa se pelko. Se näkee silmistä, kun ihminen pelkää. Sitten kun tulee semmoinen, että ne ei saakaan annet mitään helppoa eteen, niin sitten Kanada on paha vastusta, jos ne pääsee niin sillä lailla 1-2 maalia tuosta yhtäkkiä lyömään siis nopeasti. Siihenhän ne pyrkii, että ne niin tappaa se peli siinä niin heti. Et siinä täytyy olla hereillä silloin. Mutta Suomi on niin tämä niin kylmä viileys. Tämä on niin hieno se on hieno katsella, kun ei tule semmoista epätoivoa. Pelataan sitä omaa peliä loppuun asti sillä lailla, niin luotetaan itseä. Se on niinku se itsevarmuus, on niinku se on hieno katsella. Ei vaikuta epätoivoa. Tiedetään, että milloin kannattaa niinku iskeä. Ja se odotetaan vaikka siinä ihan viimeisillä minuuteilla, jos sikseen tulee. Ei tule semmoista epätoivoa, kun joku, vaikka jos Venäjällä tulisi tai jollain niin kuin tsekeilläkin, että niillä loppuu usko, jos ei ne saa sitä omaa, niin kuin, ne alkaa kiukuttelemaan. Mutta Kanadalla kanssa ne tietää sen, että jos ei ne saa heti semmoista hurlumheit, niin niillä on kans se tai niillä tulee se, niin kuin, että ei ne olekaan ylivoimaisia, niin tulee semmoinen, niin kuin, se on tiukoissa matseissa tullut huomattua. Ne ei usko todeksi sitä, että ne ei pysty niin kuin, alistaa toista. Että tuo ei alistunutkaan. Ylivoiman alla. Millä eväillä kysyy Kai Kunnas? Näillä eväillä. Ei mulla tässä muuta kuin sitä tosiaan, että vähän tämmöistä paikallisvideoa voisi tulla niin kuin kotihuudit tutuksi tosiaan semmoista maisemakuvia Suomesta, mutta en mä nyt ole matkustellut missään sillä lailla, mutta semmoinen olisi ajatuksen, että se voisi olla jos tuo luonto on niin kaunis hei tällä kesällä. Kattokaa, mitä tuleman pitää, jos kiinnostaa sellaiset. Turisteille niin puritutuksi teemaa, että millainen tämä kaupunki on. Kotimaa-maakuntamatkailuun. Kotimaa-matkailuun. Tervetuloa. Tämä päättyy tästä tähän, ettei muutu kauheasti editoitavaa. Täytyisi olla aina semmoinen stop. Nappula tää painaa, kun ei ole mitään asiaa, niin painaa sitten stoppia. Tai kun miettii hetken, mitä sitä sanoisi, länkyttäisi. No ei, siitä ei oikeastaan kysymys, vaan siitä, että mä pölpötän vähän niin kuin semmoista ylimääräistä. Samalla mä yritän keksiä jotain järkevää. Mä puhun paskaa paljon tähän näin, niin mä samalla yritän kehittää jotain järkevää sanottavaa. Ei tule kuolleet hetkiä siihen. Mutta joo, ei mulla oikeastaan mitään muuta kuin tää niinku piti hehkuttaa. Mutta hei, kyllä täytyy vähän nyt mainostaa kuningas jalkapalloa, kun Suomi nyt sitten on kerrankin päässyt siihen, niin kyllä täytyy varmaan fiilistellä. Vaikka ei nyt siis välttämättä menestys olisikaan mitään, mutta kyllä se on niinku sen verran lähellä sydäntä futissa, että onneksi sitä nyt sitten pääsee sit vähän niinku hehkuttaa kanssa, että ollaan kisoos, se on hieno. Entisen koulu jalkapallojoukkueen kapteenistos olevana, niin täytyy aina mainostaa, aina joku keksii tähän tämmönen niinku aasisilta sitten, minkä toki
Mutta tämmönen kesäinen fiilistely tähän, kun en mä muutakaan keksinyt. Kun ei mulla ole valmiin sitä kuvaus, tai siis on mulla kuvausmatskuu, mutta en mä oo niinku työstänyt niitä. Mä en oikein tiedä, millä alkas, mistä mä aloittaisin. Et tuo kuvaus on aina kiinnostanut, että mä kuvaan aika paljon. Niin miksi mä en nyt voisi heittää tonne semmoistakin matskuu sitten. Olisi äärettömän mukavaa valokuvaus. Mulla on kyllä kohtuulliset vehkeet siihenkin, mutta kun mä en ole opetellut vielä Nikonia vähän sen niinku järjestelmäkameran niinku niitä ominaisuuksia, kaikkia näitä valotuksia, tai siis oikeastaan tekniikkaa, kyllä mä nyt suunnilleen tiedän nuo säädöt, mutta se tekniikka vielä, niinku, että millä mä saan ne kaikki niinku toimimaan, että asetukset suunnilleen päässä on niinku tiedossa suunnilleen. Tuossa yhdessä kamerassa on helppoa, kun siinä voi niinku NS-liukusääteisesti tehdä se niinku ruudulta, ettei tarvi koskea niinku minkään nippeleihin ja vipuihin. Siitä on helppo katsoa, niinku, millaisen se sanotaan, ei-lineaarisesti. Sen näkee niinku sen säädön ääripäästä toiseen niinku ihan siinä saman tien siinä kuvassa, ettei sun tarvi niinku. Sä pystyt sen siis lennossa tekemään heti. Sä näet sen heti sen muutoksen, mitä se tekee. Lähinnä niinku sulinajat ja tämmöiset, mitä siinä nyt sit on. Ja iso arvot ja nää, niin miten se muuttaa kuvaa. Että se näkyy heti. Heti siinä tuloksessa. Mut se on aika vaikea pieneltä ruudulta. Siis, no ammattilaiset ne osaa tää, ne tietää niinku. Ei ne nyt katso, ne katsoo etsimän läpi. Jos ne kuvaa kameralla tietysti, ne tietää mitä kannattaa milloinkin säätää ja sulinajat ja tämmöiset. Ja valkotasapainosäädöt ja nämä kaikki. Mutta mulle ei ne ole hallussa. Se olisi hyvä nähdä niinku heti se tulos, mitä se tekee, mikäkin säätö sitten loppupeleissä. Vähän tämmöistä amatööri. Mutta tekniikka on muuttunut niin paljon, että se on niinku helpottunut huomattavasti. Jos ei sun tarvi ihan kaikkia tietää, mistä mitäkin tapahtuu. Eihän sitä voi oikeastaan muutenkaan tietää, mutta kun kokeilemaan sitten. Ottamaan varmaan niinku monta eri kuvaa eri säädöille. Voihan sitä muokata tietysti siinä Photoshopissa tai näissä, mutta kyllä se täytyisi niin kuin siinä kuvaus hetkellä. No RAW, jos on, en mä ole mitään raaka, kun mä en ole niin hyvä säätämään niitä, että mä otan semmoisen suunnilleen. Mutta mun mielestäni se, että sommittelu on niin kuin se, mistä niin kuin pitäisi lähteä ensimmäisen, että sä suunnittelet se kuvan, etkä niin kuin mieti vaan jotain säätöä, vaan se on niin kuin vaikka se menisi. Se pystyy pöydällä kyllä korjaamaan, mutta se sommittelu on niin kuin se kaiken A ja O. Että sä niin kuin näet sen kuvan niin kuin valmiin tavallaan. Se on niin kuin se on taidetta. Ei se, että mitä sä niin kuin photoshoppaat sitä sit jälkikäteen. Että sun pitää osata sen niin kuin, se sommittelu, niin kuin, kun niitä näkee vähän semmosia kanssa. Niin kuin itselläkin jo tietysti, mutta no jos sun otetaan niinku veden ääreltä jotain kuvaa, niin horisontti on keskellä. Niin se vedestä peilautuva kuva, niin se on se suurin moka, mitä moni amatöörikuvaaja ja harrastelija tekee. Et jos varsinkin vedestä, kun se peilaa sen, niin se on niinku kaksi samanlaista kuvaa päällekkäin, niin kuin, tai toinen on peilikuva. Se on ihan, se on niin, kuin, niin typerän näköinen. Ei tyhmempi sitä huomaa tietysti, mutta sen näkee niin kuin heti, että tuossa on kyllä sommittelu mennyt päin honkiin. Että ei siinä ole niin kuin ajateltu yhtään sitä, että miltä se näyttää. Senhän pystyisi muuttamaan tietenkin siinä pöydällä tietysti, että sä nostat sitä, että se jompikumpi on laajempi. Ettei se ole keskellä se horisontaali siinä kuvassa. Mutta tämmöistä
pölpölöä nyt, mutta hei, tää tulee varmaan sunnuntain ulos tää, tää pätkä tästä. Jatketaan. Victory.